Morjens, murmelit. Tässä on pappa murmelin johtoviidakko. Perkele, että mulla oli tuolla tietokonepöydän takana, kun ihan älyttömästi kaikki johtoja ja rasioita. Siellä oli nämä kaksi. Nyt täytyy järjestää nämä kaikki silleen kuntoon, että näissä on jotain tolkkua edes. Tein on ihan solmus siellä. Täytyy muuten ottaa imurikin käyttöön. Mä etin mennä yhtä Hondan pakoventtiiliin täältä, mutta ei sitä saatana täällä näy missään. Oli rosterinen pakoventtiili. Jumalauta, joutuu sit tosiaan tarttuu vielä vanhoilla päivillä niin imuriin. Ei helvetissä. Sehän on ihan kauhea homma. Toi täytyy ottaa tuon nippusiteestä. Mutta toi irti. Toi puhelin. Toi menee tonne puhelin. Mihin se meneekään? Perkele, muistakaa. Ai niin, se menee tuonne toiselle tietokoneelle. Niin tonne. Tässä sama video voisi, mulla olisi mennä kaikenlaista veripalikkaa, ja mä voisin kasata valmiiksi sellaisia kytkimiä erilaisilla variaatioilla, mitä haluu punaista, punaista jousta, keltaista jousta. Mulla taitaa olla vielä sinisiäkin vastapäinen jousia, kytkin jousia erilaisia. Valmiiksi kasattuja kytkimiä tällaisia, niihin on mahdollisuutta saada sitten tällainen racing-kytkin kello. Siitä kyllä tulee jonkun verran paketille hintaa. Sportvoimasilta levykin on jossain. Ja kaiken näköistä kivaa hilpottaa ja hälpettä. Mitähän täälläkin on? On siellä on noita vanhoja bendiksiä. Tuossa on 90 mäntiä ja 90 sylintereitä. Näitä vankin osia! 120 sylinterit perkele kansaa kaupan päälle. Laita itse venttiilit. 25 euroa kappale. Kytkin koppia löytyy pari. Ja tuolla on kampuraa ja lohkoja ja vaihteistoja kaikkia. Ostakaa. Myös voin myydä noita valmiita moottoreita, mutta ne ei ole ihan halpoja. Niissä on kaikki mahdolliset piripallikat, mitä yleensä niihin melkein niin kuin voi laittaa. Tässä 5-5 rullat, plus tonniset kytkinjouset, 9-2 pytty, isovenä kansi, A13 nokka. Tällaisiakin mä voin kyllä myydä. Mutta kyllä niitä pitää saada noista koneista, niin 400 euroa kappale. On niistä niin paljon palikkaa, ne on täysin uusia kaikki osat. Joo, tästä voi kasata, mulla on noita, minkälaisia haluaa, niin kyllä minä myyn. No, mulla yksi iso venttili kansikin tuolla noin, ja tuossa olisi se parempi laatuiset venätkin jopa. Ja kunnon terästä. Tää johtoviidakko, jumalauta, imuroimaan. Ja sitten laittaa ne johon silleen, että ei niitä ihan niin helvetisti oo. Tääkin nyt ei ollut kiinni. Ai vittu nyt, lähdin ylös pois täältä. Niin kun tässä on tää, niin eihän se mennyt etes ton töpsemin toi, mikä toi nyt onkaan sitten, vikavirta ukkosen johdotin, maadotin, mikä helvetti se onkaan. Täytyy kattoo moneen, siinä on toinenkin paikka, niin ottaa tosta sitten noita. Toi täytyy kelata toi saatanan pitkä puhelinjohto pienelle kerälle ja laittaa nippusiteellä kasaan, että se on siististi tuo takana. Ensin suoritamme kohta imurointia, mistä minä en oikein hirveästi tykkää. Ei muuta, näihin sotkuihin piuhaan, helvetteihin. Päätän raporttini parasilta tähän. Se on morjens.